Elämme adventin aikaa. Sana adventti tarkoittaa saapumista, sitä, että joku on tulossa. Adventin aikaan me odotamme joulua, aattoiltaa, lahjoja, kinkkua, mutta odotamme myös Jeesuksen syntymäjuhlaa. Siihen aikaan antoi keisari Augustus käskyn, että koko valtakunnassa oli toimitettava verolepano. Tämä verolepano oli ensimmäinen ja tapahtui Quiriniuksen ollessa Syyrian käskynhaltijana. Kaikki menivät kirjoittautumaan veroluetteloon kukin omaan kaupunkiinsa. Niin myös Joosef lähti Galileasta, Nasaretin kaupungista ja meni verolepanoa varten Juudeaan, Daavidin kaupunkiin Betlehemiin, sillä hän kuului Daavidin sukuun. Hän lähti sinne yhdessä kihlattunsa Marian kanssa, joka odotti lasta. Kun pimeän tullen sytytät kynttilän kotisi ikkunalle, niin sekin valaisee Marian ja Joosefin matkaa. Useamman päivän kestäneeseen matkaan mahtui monenlaista. Maria, Joosef ja Aasi heräsivät kylmään. Satoi vettä ja nuotio oli melkein sammunut. Kaikki kolme olivat kastuneet läpimäriksi ja heidän hampaansa kalisivat. Surkeimmassa kunnossa oli Aasi, jolla ei ollut edes viittaa suojanaan. Nyt ei jatketa matkaa ennen kuin olemme kunnolla kuivuneet ja saaneet itsemme lämpimiksi, Joosef päätti katsoessaan vilusta tärisevää juhtaansa. Kyllä me kolme yhdessä selviämme, vaikka matka Betlehemiin onkin pitkä ja vaarallinen. Maria ja Joosef olivat olleet matkalla jo viikon. Eväksi varatut leivät ja kuivat taatelit eivät tahtoneet enää riittää lasta odottavan äidin ravinnoksi. Lapsi kulta, sinä tarvitset lepoa ja lihalientä, matkan varrelle osunut mummo huudahti ja vei matkalaiset talonsa. Illalla kaikki istuivat tulisien lämmössä. Onpa mukavaa, kun on seuraa, vanhus huokasi mielissään. Jatketaan vielä matkaa, Maria pyysi, vaikka tiesi, että pimeässä kulkeminen oli vaarallista. Yö oli kuin musta viitta. Vuoret ja rotkot peittyivät näkyvistä, eikä tietä erottanut enää. Aasilla oli tarkemmat silmät kuin ihmisillä, mutta sekin suunnisti lähes sokkona eteenpäin. Pian pimeys muuttui niin tiheäksi, ettei juhta nähnyt enää laisinkaan, mihin asettaa kavionsa. Se pelkäsi kompastuvansa ja pudottavansa Marian selästään. Juuri silloin Gabriel ilmestyi. Enkeli kantoi lyhtyä kädessään. Maria, Joosef ja Aasi taivalsivat eteenpäin ja Gabriel valaisi tietä heidän edellään. Jerusalemissa Maria ja Joosef majoittuivat matkustajille varattuun suojaan. Aasi sai levätä toisten juhtien kanssa tallissa. Se malttoi tuskin pureskella ohranjyviään, kuunnellessaan niiden tarinoivan seikkailuistaan. Kameli, jonka isäntä oli viisas tietäjä, kertoi, miten he olivat lähteneet kaukaisesta maastaan löytääkseen kohta syntyvän kuninkaan. Edellämme kulkee tähti, joka näyttää meille tietä, se selitti ylpeänä. Aasi ei tiennyt, että kameli puhui Marian vauvasta. Itämaiden viisaat oppineet olivat nähneet ennusmerkkejä ja osasivat odottaa Jeesuksen syntymää. Jumala oli laittanut taivaalle tähden opastamaan heidät lapsen luo. Heidän siellä ollessaan tuli Marian synnyttämisen aika. Ja hän synnytti pojan esikoisensa. Hän kapaloi lapsen ja pani hänet seimeen, koska heille ei ollut tilaa majapaikassa. Sillä seudulla oli paimenia yöllä ulkona vartioimassa laumaansa. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli ja Herran kirkkaus ympäröi heidät. Pelko valtasi paimenet. Mutta enkeli sanoi heille, älkää pelätkö, minä ilmoitan teille ilosanoman, suuren ilon koko kansalle. Tänään on teille Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja.
Hän on Kristus, Herra. Tämä on merkkinä teille. Te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seimessä. Ja samalla hetkellä oli enkelin ympärillä suuri taivaallinen sotajoukko, joka ylisti Jumalaa sanoen. Jumalan on kunnia korkeuksissa, maan päällä rauha ihmisillä, joita hän rakastaa. Kun enkelit olivat menneet takaisin taivaaseen, paimenet sanoivat toisilleen, nyt Beetlehemiin. Siellä me näemme sen, mitä on tapahtunut, sen, minkä Herra meille ilmoitti. Ja he lähtivät kiireesti. Pian tallin oven suuhun ilmaantuivat paimenet. Miten kaunis näky Maria ja lapsi olivatkaan. Ihmeellinen valo ympäröi molempia ja äidin hymy olisi saanut lumenkin sulamaan. Ulkona aasi katseli tähteä, joka oli juuri syttynyt taivaalle. Sen säteet valaisivat tallia. Vaikka olen vain vaatimaton juhta, saan olla mukana, kun jotain näin suurta tapahtuu, se huokasi onnellisena. Tämänkertaisessa raamisseikkailussa me saatiin kulkea aasin matkassa. Aasilla oli pitkä matka edessä ja monia tilanteita ja tapahtumia tuli matkan aikana eteen. Kaikkia niitä asioita yhdisti yksi juttu, nimittäin valo. Moni asia valaisi aasin matkaa. Kynttilät, tulet ja lopulta enkeli. Ja ihan siellä viimeisenä Jeesus vauvan tuoma valo ja valkeus. Niihin aikoihin, kun Jeesus syntyi, niin taivaalle syttyi kirkas tähti. Ja nämä idän viisaat miehet, he oli lukenut ja tutustuneet ennustuksiin, eli profetioihin ja he tiesi, että kun taivaalle syttyy kirkas valo, tähti, niin se on merkkinä kaikelle kansalle, että nyt on syntynyt kuningas. Nämä miehet lähti matkaan ja perille päästyään he löyti seimen ja seimestä Jeesus vauvan. Ja se seimi loisti ihmeellistä valkeutta ja kirkkautta. Myöhemmin, kun Jeesus kasvoi aikuiseksi, niin Jeesus itse opetti kansaa sanomalla, että minä olen maailman valo. Ja siitä opetuksesta on myös täällä Raamatussa kohta. Täällä sanotaan näin. Jeesus puhui taas kansalle ja sanoi, minä olen maailman valo. Se, joka seuraa minua, ei kulje pimeässä, vaan hänellä on elämän valo. Jeesus ohjaa meitä totuudella ja valolla. Ja hän ohjaa meidän askeleet ja meidän tien. Ja jokainen meistä saa seurata Jeesus-valoa. Ja tuolla Raamatus, missä Jeesus mainitte, että hän on maailman valo, niin siellä hän antaa meille niitä ohjeita ja neuvoja, että miten me voidaan seurata Jeesusta. Ja näin joulun aikaan me sytytetään paljon kynttilöitä ja ulkotulia ja jouluvaloja. Ja aina kun me sytytetään kynttilä, niin me saadaan muistaa sitä, että Jeesus on maailman valo. Se tuli ja valo ja liekki. Se on meille muistutukseksi,
että minkä takia Jeesus syntyi maailmaan.